voitaisiin ottaa tämä 96 vaikka sulle. Katsotaas. Ajattelin jo silloin, kun lapset olivat kotona, että olisi kiva tehdä vapaaehtoistyötä nuorten parissa jossain vaiheessa. Ja se tuntui hurjan hienolta. Laitetaan tähän näin. Päivä, jolloin tapasin tukilapseni ensimmäisen kerran, oli aika jännä, että ajattelin, että jännittääköhän hän yhtä paljon kuin minäkin. Mä vähän jännitti ja sitten mä vähän pelotti, että se varmaan kuin hän edessä, mutta sitten se tulikin vaan ja se tuntui, että se olisi niin kuin aina tuntenut mut ja ollut niin kuin, että se olisi aina ollut mun kaveri. Nostetaan se tänne paikoille. Korjataan sitten, kun se on kuiva. Et jos ajatellaan niitä semmoisia olennaisia peruselementtejä, mitä tuohon tukihenkilötoimintaan liittyy, niin sanoisin, että ehkä semmoinen läsnäolo ja kuunteleminen niin on ne kaikkein olennaisimmat elementit siinä. Jos mä en olisi niin kuin tavannut Lauria, niin mulla olisi varmaan elämä mennyt aika huonosti. Ja mä veikkaan, että mä en varmaan asuisi kotonakaan enää. Kyllä se mun mielestä se ystävyys, niin kuin Lauri on auttanut siinä, että mä oon rauhoittunut tällä. Pelastakaa lapset ry:n tukeminen on siinä mielessä tärkeää, että pystytään säilyttämään tämmöinen niin kuin organisoitu avun tarjoaminen ja pystytään kouluttamaan tukihenkilöitä lisää sitä kautta tarjoamaan sitten apua entistä useammille. Mä oon kyllä ihan hätää kärsimässä, jos sä pistit noita. Itse koen, että tämä tukihenkilötoiminta on pitkäjänteistä toimintaa. Ja siinä parhaimmillaan muodostuu semmoinen ystävyys, joka on ihan elinikäinen. Ja jaetaan iloja ja suruja ihan niin kuin ystävät keskenään tekevät. Pistä semmoinen luja. Se oli hurja. Laurin kanssa olisi kiva niin kuin tapaa myös ihan aikuisenkin ja tälleen. Niin pitkään kuin vaan mahdollista, olisi kiva tapaa.